Huomenta. Sä voit kuunnella tämän meditaation aamulla. Ota hetki vaan itsesi kanssa. Mä tuun tässä äänitteessä käyttämään lempeätä reiki-energiaa sekä valokieltä. Aloitetaan tämä meditaatio tuomalla maa-elementtiä mukaan. Voit visualisoida, kuinka sun jalkapohjista lähtee kasvamaan paksut juuret kohti maata. Näitä juuria pitkin. Juuret kun syvenee ja syvenee, ne alkaa haarautumaan sivuille. Sä vedät itseesi maadottavaa maa-energiaa, joka pitää sut maadottuneena koko päivän ajan. Tadadau tutaya kianda aadada ja kuana ja kuana ja kuana ja kuana ja kuana ja ku. Me liian helposti aamulla laitetaan se huomio heti muuhun kuin itseemme. Taradunnuushu tutua ja kauottutua ja kukua ja tuanda untutua ja uudada untutua ja kuka ja toja ja. Sulla on täysi valta päättää, miten ja millä linsseillä sä haluat tätä päivää katsoa. Taratuata ja kuata ja kuanada uada ja kukua untutu jukua ku. Me ei aina voida päättää siitä, mitä maailmalla tapahtuu. Me voidaan päättää siitä, miten me itse reagoidaan. Siksi juuri palautuminen ja palaaminen omaan itseensä ja omaan voimaan ensimmäisenä asiana aamulla on niin tärkeää. Sä voit alkaa tuomaan pientä liikettä sun kehoon. Ehkä sä haluat verytellä sun käsiä ilmaan. Dududuada undudududu. Ja samalla kun sä verryttelet paikkoja, sä voit tuoda sun intention kaikkiin niihin asioihin, joita sä haluat luoda tämän päivän aikana. Taratukuata ja kuada ja kukuanada uradadada ja kukuanada ja ku. Ja me tullaan luomaan nyt valkokultainen energiapallo sun ympärille, joka pitää sut valon kuplassa koko päivän ajan. Taraduada shututuanada ja tu taratiatiatia ta tututata ja titia ta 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 ta. Mitä sä haluat saada aikaan tänään sydämestä käsin? Miten sä haluat kohdata maailman ja muut ihmiset? Taadada ja tutuata ja tuota, tutuanada ja kukuata ja tietää. Sä oot aina vastuussa sun omasta voimasta. Taratia tutuata ja kukua, ja kun sä luot sen sisältä käsin, ulkopuolelta on hyvin vaikea tulla sitä viemään pois. Tarattukuata ja kukuashukuata ja kukuanada ja titiatitia tata ja kuratata ja tutata ja kukuanada ja kukuata ja ta. Ja joka kerta kun sä palaat oman voiman äärelle, se vahvistuu. Tarattukuata ja tutushu tutuna ja tatata ja jos haluat, voit palauttaa hymyn kasvoille. Taratutua, titia. Ole kiitollinen siitä, että tänään on uusi mahdollisuus kokea tämä elämä juuri niin kuin sä itse päätät. Tadada ja shututua ja tajata. Kiitos.